Moi pitkästä aikaa. No niin, 2 viikkoa sitten käytiin ajamassa eskortilla tuolla jäällä ja se oli ihan niin kuin mukavaa puuhaa näin. Ja sitten huomasin, että mulla puuttuu vähän kierroksia tuosta koneesta, mikä nyt on, kun se on aika iso ja siinä on aika lyhyet kanget, niin en piti ylikierrättää sitä, joten alettiin tekemään uutta moottoria. Ja uusi moottori koostuu Visekon 95 männistä, Groverin 114 kangista ja sitten totta kai isoventtiilikannet ja kitattu ja kaikki mahdolliset myrkyt. Ja sitten luultavasti tulee 45 milliset kaasarit siihen kylkeen. Katsotaan nyt mitä siitä lähtee tehoa. Ja sitten oltaisiin totta kai vaihdettu heti tuo kone paikalle, mutta ei ollut teräsvauhtipyörä ja siimapyörä ollenkaan. Enkä vitti ottaa tästä koneesta, mikä nyt on paikalla, niin turhaa purkaa heijää moottoria. Niin sen takia piti odottaa, että ne saapu, ja nyt ne on koneesta mulla tasapainotettavana koko paketti. Niin kun ne saapuu sieltä, niin ei mitään muuta kuin lyö kasaan. Ja sitten totta kai tuossa, kun auto oli tallissa, niin pestiin vähän maaleja pois, että kun jaksettu hioa näin, niin lähti painepesurilla näppärästi nuo maalit pois. Että auton värikin vaihtuu samalla, kun otetaan se moottori pois sitten siitä. Mutta nyt kun meillä ei ole nyt oikein hirveästi mitään hommia tässä, mitä pystyisi tehdä siihen näin, niin ajattelin, että jos laittaisi vaikka ton historikieskortin valmiiksi. Että semmoista tällä kertaa, että varmaan seuraava video on tuosta valkoisesta eskortista sitten, kun siinä ei ole paljon hommaa, että kun muuta kuin jotain bensapumppua kiinni ja jotain pientä näppäräistä ja jarrujen ilmausta, ja jos se saataisiin penkkiin, ja katsotaan, jos kuvataan sitten penkkivideokin siitä. Että semmoista tällä kertaa. Seuraava video on. Moi!